Ja nyt on mitta täys. Tuo sun kaveris on luuhannut täällä jo kohta viikon. Entäs sitten, jos onkin? No sitä sitten, että se nukkuu yöt meidän vuoteessamme. Makaa päivät Sali Biedermeier-sohvalla. Syleksii persialaismatolle. Sottaa kaikki paikat ja syö jääkaapin puhtaaksi kolmasti päivässä. No se on mun paras kaveri ja sillä on vähän kotihuolia, niin että älä sä nyt vaan lisää niitä. Jos ei tuo tyyppi lähde täältä tänään, niin voit olla varma, että mä muutan takaisin äidin luo. No, vedä takki niskaan, se pääset mun kyydissä. Sä sit tosiaan asetat ton hirveän näköisen retkun mun edelleni. No mistään kauneuskilpailustahan tässä ei ole kyse, mutta elämässä on niin, että helpommin saa uuden muija kuin kunnon kaveri.